Are they hurting? Mullakin on haulikko. Mä oon talon yläkerrassa. Mulla on aika turvallinen täällä. Heti kun mä löysin punaisen karkin, niin... Juh. Tää vihreä aso tosin paistaa täältä kun Naantalin aurinko. Katsotaan kun ne lähtee juokseen. Se vasen on ihan lovi. Kiertää sinne tonne. Armor hit 144.
joukkeeni. Ihan lovi. Lähti oikeelle päin. Menee. 8 kutia tarvii. Aasia tulee. Siltä toisesta skuadista tippuu ainakin yksi pois. Tää on luutattu. Ei ookka. Aa, medium armori. Medium armori löytyi itselle. Katsotaanpas tää iso. Ei, mulla on rifle. Karpineja. Medium backpack. Hain lihiksen kahdella nakilla. Kuinka dekadenttiä. Sais kyllä joku parempi tulla kuin karpinen, niin lähi. Lähi näin. Ja sniperikuteja mieluusti. Hevi. Aasia tippu kaks syringeä. Paljos jengiä jäljellä. Pystäkää kutsun sitten. Joo. Sniperin kuteja jos saa. Se oli ihan tosi lähellä, ettei saanut niinku downiin sieltä sitä porukkaa. Joo. Joo, snipakutia.
pysty vaan. Ekkedoksi. Aa. Juu, ampuu tonne. Tyhjä. Aha. Juualle. Joo, mun ei oo oikein pano. Panos! Ase ihan... Joo. Auto. Don't you ever leave me. Mut on jätetty. Tässä niin. Menee vaunu ihan lähellä. Jarpappa tuli safteriin. Niin tulee hitaammin toi. Luota.
paska. Frag grenade. Ne kyllä pa... Vittu tuo vasemmalla hirveä mähinä kans. Juu ja tuo lumivuorella. Ampuko! Vittu noilla on hyvä higher ground. Juu. Jostain tuolta ammuttiin äsken. Noni. Alkaa tuo satana peitetasokin toimimaan. Niin... Pelissä siis. Näkee tästä ei jos selvitään jotenkin vittu. Molemmat varmaan molemmat puskee varmaan vuorelle päin. Oh! Tossa meidän takana. Juoksi metristä. Juoksi tohon. Onko se sokee tai jotain? Vittu sun jalkaa... Sun jalka on kääntynyt 180 astetta toi vitun nilkka. Tuolla vasemmalla on kaksi. Vittu tekis niin mieli losautta.
Juu. Tuolla näkyy. Downi. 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 Ai vittu! Tuo vasemmalta! Oi vittu! Puskeen. Oi. Oisko siitä?